ja vastuullinen rehualan toimija. Ruokinnan suunnittelumme lähtökohtana on, että eläimille annetaan riittävästi kaikkia ravintoaineita, mutta ei mitään liikaa. Toimimme vastuullisesti raaka-aineiden valinnassa ja hankinnassa. Ostamme huomattavan määrän rehuraaka-aineita suomalaisilta viljelijöiltä ja hyödynnämme elintarviketeollisuuden sivuvirtoja. Laadun valvonnalla varmistamme raaka-aineiden laadun ja jäljitettävyyden sekä lopputuotteiden laadun. Jopa 80% rehuistamme valmistetaan täysin kotimaisilla, uusiutuvilla tai osittain uusiutuvilla polttoaineilla. Hankkijan rehuratkaisuilla tiloilla tuotetaan laadukasta, kotimaista raaka-ainetta suomalaisille ruoanlaittajille ja valmistajille.